Pystytkö tähän? On Elixirin ja Fonectan haastekisa koko Suomelle. Tämän viikon aiheena on vatsalihakset. Kuinka monta vatsaa sulta lähtee minuutissa? Yksi, kaksi, kolme, viisi, kuusi. Elixir, urheilijat ja Fonectan työntekijät kohtaavat joka viikko Kisakallion urheiluopistolla. Ja siellä kysymys kuuluu, pystytkö tähän? Työssä voidaan paremmin, työilmapiiri paranee, motivaatio paranee. Tämä on yhteispeliä ja semmoinen positiivinen kierre jatkuu, sitä me halutaan olla edistämässä. Joka viikko urheilijat teettävät fonektalaisilla kuntotehtäviä, joihin jokaisen keskikuntoisen suomalaisen ainakin periaatteessa tulisi pystyä. Nyt meillä olisi haasteena vatsalihasliike, eli kaikille ihan varmasti tuttu ja varmastikin tiedätte, miten tärkeää se vatsalihasten hyvä kunto on. Varsinkin mullaissa taitoluistelussa koko keskivartalohallinta on tosi tärkeää. Mun mielestä oikeastaan ihan missä tahansa, mitä tahansa urheilulaji teettekin tai muuten vaan liikutte, niin se on tosi tärkeää. Vatsalihakset on ehkä se suomalaisen aikuisen heikoin kohta. Kun se on hyvässä kunnossa, niin se luo se oikeastaan koko pohjan sille muulle kunnolle. Okei, Jarmo, jos sä vaikka autat mua, niin mä näytän tämän oikean tekniikan tässä. Istuman nousu on paras liike testaamaan vatsalihasten ja samalla myös lantionseudun lonkankoukistojen lihaskuntoa. Eli tavoitteena, että jokainen ylösnousu kyynärpäät tonne polviin. Eli täältä ja polviin asti. On paljon tärkeämpää, että teette oikealla tekniikalla kuin että lähette sitten rykimään, että älkää nostako täältä lantiota, kun alatte väsymään, vaan pidätte aina sen lantion siellä alustassa ja nostatte sinne. Ja sitten vaan maksimisuoritus, että niin paljon kuin siinä minuutissa jaksaa tehdä. Lähdetäänkö tekemään? Nautitaan tästä auringonpaisteesta ja antakaa se maksimisuoritus, niin tehdään kunnolla. Minuutti lähtee, aika alkaa nyt! Kolme, hyvältä näyttää kummallakin. Jarmo nakuttaa tää. Mun mielestä mun ryhmä pärjäsi ihan hyvin, mutta kyllä siellä sitten huomasi selvästi niitä eroja, että esimerkiksi Jarmolla on taekwondo-tausta, niin sen huomasi ihan selkeästi, että se sitten jakso painaa. No niin, puoli minuuttia mennyt. Hyvältä näyttää Jaanallakin se lähtötaso. Tiedetään nyt ja mun mielestä kaikki tsemppasi tosi hyvin, kyllä kaikista näki, että puristi ne maksimit sieltä. Ihan varmasti kehitystä tulee ja voi olla aika huomattavaakin kehitystä, mä voisin kuvitella joillakin meidän ryhmäläisille. Jaksaa. Viimeinen 10 sekuntia lähtee. Jarmolla menee vielä 10, Jaanalla vielä 3 menee vielä. 2, 1, 0. Hyvä Jaana. Ja Jarmo veti niinku ammattiurheilija siellä. Monta Jaanalla meni? 37. Oikeesti aika muuten sika hyvin naiselle. Mites Jarmolla? 5-9 meni tähän. No niin. 1 per sekunti. Siinä voi ottaa tavoitetta. Miehillä 35, naisilla 30 kertaa minuutissa on jo hyvä tulos. Laura, mitä sä oot tehnyt? Mä en nyt tällä kertaa kokeillut, mutta kyllä mullakin semmonen reilu 60 menee, kun minuutti vedetään ilman painoa. 1101, 1102, 1103, 1104, apua, 1105, menkää te katkolle, mä jatkan. 1106, 1107.